ulkokuva Luovin yliopiston kadun oppilaitoksesta. Tervetuloa tänne Luoviin tutustumaan Valma-koulutukseen. Opiskelija ja ohjaaja työskentelevät tietokoneella. Meillä on käytännön taitoja, jotta opit tekemään kotiruokaa, siivoamaan omaa kotia vähän myöhemmin. Ja harjoitellaan meillä äidinkielen, englannin, matikankin taitoja ja myöskin sitä, miten yhteiskunnassa toimitaan. Työelämätaitojen opettelu on tärkeä osa Valmaa. Me käydään viikoittain työelämäkohteissa ja lisäksi on mahdollisuus pidempiin työelämäjaksoihin. Ja totta kai koko ajan pohditaan, mikä olisi seuraavat steppi sinne ammatilliseen koulutukseen. Opiskelija työskentelee kaupassa. Opiskelija leikkaa sämpylää ja vie ne tarjolle. Ammattiopisto Luovi.